Derbe. On pakkas. Pakkaspäivä on. Ne katsaus tänne ulos. Ulospäin katsaus, tällä näkyy kelekka. Kelekka on sinne siirtynyt. No ole kyllä pihaa. Pihoa puhdistanut. Tästä jäljellä on. Laita akkuun lattauksessa. Tämmöisellä retro. Retro ladurilla. Limmopsarenkas. On tuossa vielä se vähän huventaa tuo rengas. Koska joku yrittänyt sinne ajamaan lähti. Joo, naapuri ajoi tuon. Naapuri tuon tien ajoitusta. Aamulla ajoi. Jouluvalot näkyy. Ilmestynyt tuon. Valametti mennyt tuolla. Valametti meni tuon. Jouluvalo ilmestynyt tuon. Kyllä sitä vähän tuota lunta. Lunta vähän tullu. Tää sen tuu lopettaa tuommoisen tapsiin. Sehän lupas pakkasta kunnollista 8 on nyt tuossa. Niin Mittelissä 8 oli pakkasta tuossa. Ja tää on pieni lenki tuossa. Pien lenkki kävellä. Joo. Tuossa niin. Käyn pienää lenkillä tuossa niin. Nyt ei oo kelekkaa, aika konevideo jo. Tekemään tässä pystyn nyt ei, mutta. Kato, että. Tää on myöhemmin tuossa, niin. On tässä vielä talven jäljellä vielä ja joulu on tulossa. Ja huomenna tuossa, niin. Käyn tuolla kylän pinnassa tekemässä lenkin tuolla, niin. Vähän asioilla, niin. Tullaan kuvattu sieltä jotta pientä. Katsotaan tuossa. Jos niitä konevideoitakin tuossa saisi tehtyä. Ensi vuoden puolella tuossa. Nyt pitää antaa konna ja vähän seetä tuolla. Mikään tekemässä pienen lengin tässä. Pallaillaan vaan ja kaikille kuva. Hyvää jouluodotusta vaan tänne. Tässä ei ole enää monta päivää.
tosi iso mäki. Voi hyvä ihme. No niin. Kiitoksia kaikille vaan.